Niin, viinikirjeenvaihtaja terveys. Mä löysin tämmösen mielenkiintoisen työpisteen täällä. Tuolla kiehuu tommonen pannu. Ja pannusta löytyy tällaista ainetta. Täällä on ihan tällaista kumiseosta ja sitten tällaista vahaa. Ja mitä näistä kaikista tehdään? Niistä tehdään tämmöset isojen pullojen vedellä. Katsotaan, mitä tapahtuu seuraavaksi. Täällä on Fabio tuolla keittelee. So what are you cooking there, mister? This is special soup. Winter soup. Hot soup. It's really hot. Really hot. All right. So Fabio, so this work, what you're now doing with the bottles is always, you know, manual work. So there is no automated process for doing it. But for the large format, I think it's the better way to do manually one by one, and it's more precise. Take long time, more time, but I think the final result is good. It's really limited production, it's around 100 pieces, 100 large format, 3 liters. And after we have a normal magnum, 1 liter and a half, and 75 bottles. Yeah. So, and what are you doing the rest of the soup? I mean, if you don't use all the soup for the bottles, what do you do with that? Crayfish. Okay. Tällainen meininki täällä. Terveisiä.